Narussa on aina 2 päätä ja 1 keskikohta, mutta nyt pyydän, että keskitytte keskikohdan ja narun pään väliin. Eli suurin piirtein tuohon kohtaan, missä on tuo solmu. Ja havainnollistamisen vuoksi mulla on täällä mukana tämmönen punainen naru. Pistetään vaan meikäläisen narukädet heilumaan ja tehdään maaginen taikapuhallus. Ja näin tavara liikkuu. Tarkkaavaiset kuitenkin huomaa, että tämä solmu ei tähän punaiseen naruun kuulu. Ja kyseessä onkin vetosolmu ja se lähtee tästä ihan näin vetämällä irti. Se on tämmönen näin. Tämä solmu voidaan ottaa ja heittää takaisin paikalleen. Ja sit kun otetaan vähän lisää maagista taikajauhetta, mitä ripotellaan täältä alakautta, niin katsokaa tarkkaan. Tää menee joltakin väkisi ohi, mutta tää tapahtuu nyt. Osa sanoo tässä kohtaa, että ei tapahtunut mitään. Mutta kyllä jotain tapahtui, sillä solmusta tuli vielä notkiampi. Sitä voidaan vedellä tässä narussa ihan näin päästä päähän. Niin kuin kaikkia turkulaisia. Ja sitten vaan maaginen puhallus. Ja sitten tämä solmu sulaa tähän naruun kiinni. Ja se on ihan yhtäläistä pötköä.